Kun jätät taaksesi kiireiset kaupungit, saatat löytää seutuja, missä kaikki on mahdollista. Jos olet oikein tarkkana, voit kuulla metsän kätköissä merkillisiä ääniä ja tuntea jännittäviä tuoksuja. Metsässä linnut laulavat ja kukkien ja puiden tuoksu täyttää ilman. Metsä huokuu salaperäistä taikaa. Olin kuullut tarinoita tontuista, jotka elävät täällä metsässä sovussa kaikkien luontokappaleiden kanssa. Innostuin keräämään tarinoita ja kertomuksia noista pikkuruisista olennoista, joiden olemassaoloon kaikki ihmiset eivät välttämättä edes usko. Hei! Sinä siellä! Kunnes eräänä päivänä. Hyvänen aika, ei voi olla totta. Kiitos. Minä olen Taavi. Mitä nyt? Etkö sinä ole ennen nähnyt tonttua? Eihän tonttuja ole olemassa. Kuinka niin? Etkö näe minua? No, odotahan hetkinen. Olet vain mielikuvitukseni tuote. Jospa sinä oletkin minun mielikuvitukseni tuote. Älähän nyt. Olet yksi kirjani hahmoista. Olenko minä päässyt kirjaan? Saisinko minä vilkaista sinun teostasi? Tonttukirja osa 2. Miksi naurat? Olen keskustellut aiheesta monien asiantuntijoiden kanssa. Mutta et tonttujen. Vai oletko? En, mutta minä kirjoitin tämän ennen kuin tiesin, että tonttuja todella on olemassa. Voinko hyvittää erheeni jotenkin? Voit. Kuuntele yksi tositarina tontuista. Minä kerron. Kerro toki. Mistäs minä aloittaisin? Ihan alusta. Silloin kun minä synnyin. 300 vuotta sitten. Hei, odota. Oletko sinä niin vanha? Olen. Parhaassa iässäni. Useimmat tontut elävät noin 400-vuotiaiksi. Tonttuja on monta lajia. Me metsätontut, joihin minäkin kuulun, elämme metsässä. En tiennytkään, että on olemassa monenlaisia tonttuja. On toki. Rannalla liikkuessa kannattaa varoa, ettei astu särkkätontun päälle. Puutarhatontut auttavat meidän kukkiamme kasvamaan. Aina kiireiset kotitontut elävät ihmisten lähettyvillä. Hei. Suurikokoisimpia tontuista ovat Siperian tontut. He eivät ole kovin ystävällisiä, mutta kukapa olisi, jos joutuisi elämään sellaisessa kylmyydessä. Perheen lisäys on tonttuperheissä erityisen jännittävä tapahtuma, sillä tonttuäiti synnyttää aina kaksoset. Tonttumiehet painavat noin 300 grammaa ja tonttuvaimot vieläkin vähemmän. Hupsista, on tullut taas lisää grammoja. Aikuiset tontut ovat 15 senttisiä, tietenkin mitattuina ilman lakkia. Kuuntelin lumoutuneena, kun Taavi kertoi seikkailuistaan ja elämästä tonttujen valtakunnassa. Erityisen jännittävää oli kuulla siitä, kun kuningaskunta oli vaarassa. Pääsin todenteolla tutustumaan tonttujen elämään silloin, kun Taavi kutsui minut tutustumaan perheeseensä. Taavi, Susanna tuli tapaamaan meitä. Tulehan tervehtimään ukkia. Tuolla tavalla me tontut tervehdimme. Ukki, Mitä, kultaseni? käymmekö me tapaamassa Kalervosetää ja Anssia?
Taidat odottaa enemmän Anssin kuin setäsi tapaamista. Anssi on minun ystäväni ja hän on kiva. Totta kai me käymme tervehtimässä heitä, Susanna Kulta. Mutta laittautukaa jo matkaan, on melko myöhä. Opsis. Lupaa minulle yksi asia. Sinun pitää kulkea koko ajan minun lähelläni. Metsässä voi olla hyvin vaarallista, jos eksyy. Siellä saattaa törmätä ilkeisiin peikkoihin. Minä lupaan, Ukki. Älä lähde liian kauas. Sinä lupasit pysyä lähettyvillä. Tuo raukka ei tanssi tänä iltana. Taavi ja Susanna. Hyvä, sinä tulit juuri sopivalla hetkellä. Onko sinulla huolia? Katsohan näitä piirustuksia. Tule, Anssi. Nyt ymmärrän. Jos sinä rakennat tähän ulkonevan seinän, se ei kannata kattoa. Mennään mieluummin metsään ja leikitään siellä. Ei se käy! Minä en saa kulkea yksin metsässä. Et sinä olekaan yksin, vaan minun kanssani. Entä jos me kohtaamme peikon? Miksi kohtaisimme? Eihän täällä ole peikkoja. Tule! Älä ole tuollainen pelkuri. Missä Susanna ja Anssi ovat? Ei ole näkynyt. Oletteko te nähneet lapsia? Ei. Voi niitä mokomia. Onko lapsia näkynyt? Ei. Missä he ovat? Mennään tuonne päin. Kun saan sen pojan käsiini. Toivotaan, että peikot eivät ole saaneet lapsia käsiinsä. Meidän täytyy lähteä etsimään heidät. Eikö olekin jännä olla kaksi metsässä? On, mutta ehkä meidän pitäisi jo palata. Ei vielä. Mikä se oli? Se kuului tuolta. Voi ei. Kettu on jäänyt rautoihin. Raukka, sattuuko sinuun? Kauhea ansa. Älä pelkää, me kutsumme apua. Entä jos kukaan ei kuule meitä? Apua! Auttakaa! Tulkaa auttamaan! Lennetään etsimään lapsia Kotkalla, niin pääsemme nopeammin. Susanna! Ukki! Auta kettua! Nopeasti, se on vaarassa! Rauhoitu, Susanna Kulta. Tämä näyttää vakavalta. On tehtävä leikkaus. Selviääkö ketturukka leikkauksesta? Älä pelkää. Olen hoitanut näin hankalia tapauksia ennenkin. Kaikki sujuu hienosti, ystäväni. Raudan avaamiseen tarvitsen apua. Kuulitko, Sulo? Sanoitko sinä jotain? Kuulitko sinä viellyksen? En minä kuule. Joku pyytää apua, kuulostaa Taavilta. Tullaan! Katso
Katsokaa. Olen iloinen, että pääsitte tulemaan. Meidän täytyy auttaa kettua. Kettuako? Saako täällä lettua antaa? Ei! Sanoin, että meidän on autettava kettua! Katsokaa, kettuhan se tuolla makaa! Onneksi Sulo sentään näkee kunnolla. Älkää välittäkö, vaikka Sulo kuulee huonosti. Mitä? Mitä nyt? Eipä erityistä. Mitä? Kammetkaa nyt täysin voimin. Vielä vähän. Se aukeaa ihan kohta. Haava on pahan näköinen, mutta minä hoidan sen tuota pikaa. Noin. Se saa olla siteessä pari päivää. No niin, yritähän nyt nousta pystyyn. Kyllä se onnistuu. Nouse vain. Hyvä. No niin, Se on pysty. Kyllä se. Hyvä. Sinä pystyt. Hyvä. Hienoa. Kuulehan kettuseni, minä taidan ruveta kutsumaan sinua viuhuksi. Lähdetkö minun matkaani? Näin minä sain elinikäisen ystävän, eikä se odota muuta kuin korvan rapsutusta silloin tällöin. Taavi ei arvannut, miten kallisarvoisen ystävän hän oli löytänyt. En ollut koskaan kuvitellut, että eläimetkin rakastuvat. Taavi kuitenkin näytti minulle, että olin aivan väärässä. Rakkaus kukoistaa metsässä, kun luontokappaleet etsivät elämänkumppania. Sama koskee myös tonttuja. Itse asiassa Taavi ja Liisa ovat juuri lähdössä häihin. Mennään jo. Se sopii. Toisaalla metsän valtakunnassa peikot jo punoivat juoniaan. Nuo ilkimykset ovat kiusanneet tonttuja vuosisatojen ajan, mutta viime aikoina niiden temput ovat tulleet entistä inhottavammiksi. Mikäs toi on? Ne tomppelit näyttää meille tietä häihin. Rakkaat tonttuystävät, iloitkaamme yhdessä hääparin kanssa. Nyt soitto soimaan. Malja hääparille! Peikot keksivät jatkuvasti inhottavia temppuja tonttujen kiusaksi. Nuo pahanilkiset olennot eivät siedä varsinkaan sitä, että tontuilla on hauskaa. Tämä on taas peikkojen metkuja. Juoskaa salakäytävään. Pitäkää kiirettä. Tätä tietä. Menkää nopeasti. Missä Taavi on? En tiedä.
Ei ole täällä. Taavi! Näytä valoa. Tämä ei ole vakavaa. Tuoksukivi piristää sen. Juuri noin. Minä kyllä tiedän, miten me läksytämme peikkoja. Kiva! Niin! Hei, juostaan pois! Juostaan pois! Pois! Löröhän se siellä. No, missä sinun toverisi ovat? Ne raukat tietysti pötkivät pakoon ja jättivät sinut pulaan. Kerrohan, missä ne ovat. En! Annatko sinä meidän tästä lähin olla rauhassa? Hyvä on. Sinä sait mahdollisuuden. Luulenpa, että jos me oikein yritämme, me voimme opettaa Lörölle pari asiaa. Mitä tuumitte? Koulutetaanko sitä hiukan? Opetetaan se lukemaan! Ja puhumaan. Opetetaan sille tapoja. Ihanaa, Löröstä tulee sivistynyt peikko! Voi ei, älkää opettako mulle mitään, en mä halua oppia! Vai tahdotko kylpyyn? Puhtaana opiskelu sujuu ehkä paremmin. Ei! Mitä vaimuta ei kylpyyn? Se oli möllin juonia! Ja sinäkö muka olet syytön? Se on totta! Mölli on meidän päällikkö! Entä sinä? Mä en enää ikinä kiusaa teitä! Hyvä. Eiköhän Lörön voi päästää ylös kuopasta. Mä opin läksyni! Musta tulee kiltti! Hei! Tervehdys. Sanoitko, että kuningas odottaa? Ja pitää mennä heti. Onko jokin vinossa? Sitten on lähdettävä. Hei viuhu! Nyt on hoppu. Kuningas tarvitsee apua. Hei hei! Odota tässä. Miksi kuninkaat asuvat aina pitkän käytävän päässä? Rakas ystävä, loistavaa, että saatoit tulla. Miten minä voin auttaa sinua? Niin, tämä juttu on hankala. Olkoon vain, minä teen parhaani. Muistatko taikuri Kaapon? Et taida, sama se. Hän oli siis täällä meidän hovissa töissä. Minä en ollut erityisen vakuuttunut Kaapon velhon kyvystä, mutta kerran hän tosiaan sai aikaan jotain varsin merkittävää. Hän nimittäin onnistui muuttamaan kiviä kullaksi. Tosin en vieläkään käsitä, miten hän sen teki. Hän kärräsi minun aarrearkkuni täyteen kultaa. Tänä aamuna kaikki kulta oli tipotiessään. Mitä tuosta? Emmehän me tontut perusta kullasta. Totta, mutta varkaus oli peikkojen tekosia. Eiväthän ne saisi päästä valtakuntaamme. Eivät tietenkään. Ne voivat käyttää kultaa meitä vastaan. Aivan, ostaa vaikka kauheita aseita.
Minä etsin aarteen ennen kuin on myöhäistä. Suuremmoista. Nyt minä lähden pelastamaan valtaa. Hei. Lähden nyt. Voikaa hyvin. Milloin sinä palaat? Saa nähdä. Minun täytyy löytää kulta ennen kuin peikot keksivät taas jotain inhottavaa. En tiedä missä aarre on, mutta kyllä minä sen löydän. Lupaathan olla varovainen. Minä olen aina niin huolissani. Minä pärjään kyllä. Kiirehdi kotiin! Ikävöin sinua, kun olet poissa. Taavi tiesi, että ratkaisu kullan salaisuuteen löytyisi peilipalatsista. Peilit paljastivat salaisuutensa vain sille, jolla oli taikaveitsi. Se piti etsiä pelottavasta viidakosta, johon aniharvat olivat uskaltautuneet. Kauhean kuuma. Sinä et voi uida joen yli. Hypi kiveltä kivelle. Ota rauhallisesti, ettei pudota. Anteeksi, virtahepo. Luulimme sinua kiveksi. Veisitkö meidät joen yli? Kiitos kyydistä, se oli mukavaa. Hei vaan! Oli hauska tavata. Suunnataan tuonne. Vaistoni sanoi, että olemme lähellä. Eikö täällä olekin kaunista? Rauhoitu, se on vain patsas. Ei se voi tehdä mitään pahaa. Vaarat ovat vielä edessäpäin. Tyrannoksen temppeli. Odota tässä. Minun täytyy hakea taikaveitsi. Epämiellyttävä paikka. Taas pitkä käytävä. Onko täällä ketään? Täytyy mennä katsomaan. Onpa täällä kuuma. Jokin liikkui. Tuo selittää kuumuuden. Olen tulivuoren huipulla. No tontu rääpäle, etsitkö sä ehkä taikaveistä? Tuu hakemaan, tässä se on kato. Mölli, pitihän se arvata, että sinä olet tämän takana. Mä arvasin, että sä tulet tänne ja siksi mä järjestin pienet tervetuliaisjuhlat sua varten. Hämähäkkejä. Etkö sinä tiedä veitsen mahdista? Mä tiedän vain sen, että sä haluat veitsen. Et sinä osaa sitä käyttää ja minä tarvitsen sen. Tuota sinä saat vielä katua. Lääkärinä sä varmaan tiedät, että hämähäkin myrkky tappaa tontun. Sä olet mennyttä tonttua.
Älä nuolaise ennen kuin tipahtaa. Hyökkäykseen! Nyt täytyy pitää pää kylmänä. Ette te minua saa! Oh! Iloitsin liian aikaisin. Nyt olen pulassa. Vai kurja! Huono päivä. Liikettä! Et sä täältä pakoon pääse. Niinhän sinä luulet! Se on ihan varma. No yritä saada minut kiinni. Noin! Noin! Ootas vähän tästä, sä et kyllä selviä. Tulee vielä kuumempi. Mä vihaan sua, Taavi! Mä vihaan sua! Mä vihaan sua! Älä ilku mulle, et sä pakoon petki! Taikaveitsi on tuolla. Minun on saatava se, ja sitten pian pakoon. Tässä se on nyt kohti peilipalatsia. Kyllä minullakin konstini on. Sainpas, nyt sulle taas käydä köpelösti. Päästä minut! Ei susta saa edes kunnon ateriaa. Mä annan sut hämähäkeille. Minun myrkkyni näköjään tepsii myös isoihin kiusan henkiin. Voi kauheata. Laava alkoi purkautua. Nyt tuli kuumat oltavat. Parasta ottaa jalat alle.
Viuhu! Minä sain taikaveitsen! Nyt lähdetään pian pois täältä! Vaatteisiini tarttui pölyä. Voi ei! Päästä minut alas! Se oli melkoinen seikkailu. Jatketaan matkaa. Kotona Liisa oli jo kovasti huolissaan. Hän ei osannut arvatakaan, miten hurjat seikkailut Taavilla ja Viuhulla oli edessään matkalla peilipalatsiin. Astele varovasti, ettet uppoa kinokseen. Katso, me olemme melkein perillä. Lumiset puut ovat kauniita. Kuulitko? Lumivyöry! Pian pakoon! Juoksen nopeammin! Hei, Viuhu! Olipa vauhdikasta kyytiä. Katso! Tuolla on Habib. Se lentää tänne. Ja vie meidät palatsiin. Habib on peilipalatsin vartija. Hei Habib. Saanko esitellä sinulle kettuystäväni Viuhun? Ja Viuhu, tässä on minun ystäväni Habib peilipalatsista. Nyt haluan tavata Omarin. Habib, opasta meidät peilipalatsiin. Näytä tietä. Katso, millainen käytävä peilipalatsiin johtaa. Odotetaanko meitä? Hei Taavi, Habib kertoi, että tarvitset apua. Niin, se on totta. Tontut ovat suuressa vaarassa, mutta ehkä sinä voit pelastaa meidät. Kerro, mistä on kyse. Peikot ovat varastaneet kuninkaan kullan. Väliäkö sillä? Eiväthän tontut kultaa tarvitse. Mutta peikot hankkivat sillä välineitä tuhotakseen meidät. Kyllä me jotain keksimme. Kysytään peileiltä neuvoa. Olen kuullut niiden voimasta. Peilit osaavat kertoa monia asioita menneisyydestä, nykyhetkestä ja tulevaisuudesta. Mitä sinä tarkoitat? Älä pelkää, Viuhu. Ne ovat kaikki sinun omia kuviasi. Täällä on niin paljon peilejä.
Sitä sinä et ehkä tiedäkään, että minun taikapeileistäni näette todellisen minänne moninkertaisena. Mutta mitä ne osaavat kertoa kullasta? Meidän täytyy löytää se pian. Näen, mitä tapahtuu tällä hetkellä jossakin muualla, jos katson tästä peilistä. Ihanko totta? Niin, sinä näet sen kohta itsekin. Tuohan on tavallinen peili. Odota! Kathmandu, Timbuktu! Katso! Tuohan oli Liisan sisar Kirsti. Ei siinä mitään, että hän kylpee minun ammeessani, mutta miksi hän käyttää minun harjaani? Yksi peileistä näyttää menneisyyden, mutta sitä varten tarvitaan Tyrannuksen taikaveitsi, joka pitää asettaa peilin eteen. Tässä veitsen hakeminen ei ollut helppoa. Olet taitava. Tuo nyt veitsi tänne. Aseta se varovasti peilin eteen. Ihmeellinen taikapeili, näytä meille menneisyys. Juuri noin. Tuossahan minä kosin Liisaa 200 vuotta sitten. Nyt minä saan sen! Omar kutsuu! Peili näytä menneisyys! Omar kutsuu! Henkien linna! Henkien linna on ollut tyhjillään jo 1000 vuotta. Sinun on lähdettävä etsimään linnasta ratkaisua pulmaasi. Minun peilini ei valehtele koskaan. Mitä minä löydän? Siitä minulla ei ole aavistustakaan. Vaikka linna on kartalla, kukaan ei ole koskaan uskaltautunut sinne. Olen kuullut, että siellä kummittelee. No, mutta onhan minun siitä huolimatta käytävä siellä. Suuret kiitokset avustasi, Omar. Eipä kestä. Näkemiin, Taavia! Onnea matkaan! Näkemiin! Anteeksi, otsoseni. Käy takaisin nukkumaan. Kumma juttu. Miksei kukaan ole käynyt täällä ennen? Ei tämä seutu minusta pahalta näytä. Ihan mukava paikka. Jopas jotakin. Laskusilta puuttuu. No, sinun on pakko hypätä. Ja portti on lukossa. Miten me pääsemme sisään? Mennään. Onko ketään kotona? Eipä taida olla. Onko täällä ketään? Huhuu. Ei ristin sielua. Kuka siellä? Sinä vain.
Oh, minähän olen minä. Dippi, dippi, minä olen sinä ja sinä olet minä. Dippi, dippi, dippi. Mitä ihmettä? Minä olen sinä ja sinä olet minä. Dippi, dippi. Miksi olet minä? Tämä on harhaa! Ai, kelpaisiko teille toinenkin viuhu? Ei tosiaan. Miksi ei? Kuka tämän linnan omistaa? Minä! Täällä! Hauska piha! Nyt riittää. Älähän nyt taas hermostu! Mitä te etsitte minun linnastani? Amar lähetti minut tänne. Etsin kuninkaan kultaa. Kulta on mustassa järvessä! Miten pääsen sinne? Sinä tarvitset minun lupani! Kerro, mitä minun pitää tehdä, että annat luvan. Yksinkertaista, pyydät sitä! Hei! Saammeko mennä Mustalle järvelle? Pyydä kauniimmin, tuo ei vielä kelvannut. Aavekiltti, anna lupaa. Se oli parempi sen kun menette. Lähdetään. Anteeksi tuo pikku pelottelu, mutta haaveet ovat haaveita. Meidän on syytä pitää huolta maineestamme. Menkäähän nyt ja varovasti! Taavi on ollut matkalla jo 2 viikkoa, enkä ole kuullut hänestä mitään. Tietäisinpä edes, missä hän on. Hän saattaa liikkua ihan missä päin maailmaa tahansa. Nyt täytyy varoa. Me olemme peikkojen maassa. Tänne se! Se on mun! Mä sen sain! Anna tänne! Se on mun! Mikä se oli? Jänis varmaan! Täällähän se tontulta! Nyt meidän on parasta mennä piiloon. Sulla on nenässä vikaa! Ei täällä tonttuja ole! Pois tieltä! Ne on varmaan hakemassa kultaa! Missä ne on? Mä haluun ne välipalaks! Kiusan kappaleet! Ne on löydettävä, muuten mölli suuttuu meille! Kuulit sä? Ne on täällä! Hei, tontut, tulkaa esiin! Niiden täytyy olla jossain täällä! Odota. Luulet sä olevas hauskaa? Mitä sä oikein yrität? Tätä sä saat kadua. Ai mäkö? Just niin, sinä justiin siinä. Pelotellaan vähän peikkoja, se on hauskaa. Senkin mieleen. Varokaa puuhirviötä. Valmiina, viuhu. Niin näy. Tonttuja ei löydy, mutta etsitään puuhirviö. Oot sä ennen nähnyt sellaista? En oo, mut kohta näen. Hei, mitä se oli? Puuhirviö!
Mennään. Aave kertoi, että kulta-aarre makaa tämän järven pohjassa. Hyppää veteen. Ui vain eteenpäin. Pysähdy tähän. Ahaa, kulta on siis jossain täällä. Mutta miten me löydämme sen? Aarre on siis säkissä. Aivan alapuolellamme. Kiitos avusta. Mennään rantaan ja laaditaan suunnitelma. Maahan, viuhu. No niin, nyt me tiedämme, missä kulta on, ja sehän on jo paljon. Mutta miten me nostamme aarteen ylös ilman, että peikot huomaavat meidät? Nyt ovat kunnon keinot tarpeen. Onneksi otin mukaan tätä unilääkettä, joka tepsii varmasti. Täytyy vain keksiä, miten juotan sen peikoille. Etsi sinä apua. Sattuipa hyvin. Peikot ovat syömässä. Mitä lörrö kuulii tuolla luolassa? Mitä on ruokana? Sammakkokeittoa. Taaska sitä samaa. Eiks on valmista? Sammakot kestää kauan kypsyä. Älä selitä, mulla on nälkä. Mikä se oli? Mennään. Ehkä se on jotain syötävää. Joo, katsotaan. Hyvä. Nyt ehdin levittää unilääkkeen maahan. Mikä tämä on? Köysi. Mutta mitä varten? Eikö sä löydä mitään? En, mun on nälkä. Se on aarteessa kiinni. Tulkaa! Ne tulevat. Mennään takaisin nuotiolle. Jaa! Nyt minun on toimittava ripeästi, muuten olen pulassa. Ensin täällä oli kummia hajuja ja sitten outoja ääniä. Soppa on valmis. Joo! Haisee hyvälle. Sammakkokeitto on mun herkko ja mulla on jo nälkä. Nyt on. Onkin harvinaisen hyvää. Herkkua. Tosi hyvä soppa. Ole hyvä. Ja nyt ryhdytään työhön. Löysitkö apua? Hei Saukko, hauskaa, että autat meitä. Shh, ollaan hiljaa. Ei häiritä ystäviämme, ruuan jälkeen ne nukkuvat pitkät päiväunet. Unilääke takaa sen. Toivottavasti löydät aarteen. Onko aarre tallessa? Hyvä. No niin, irrota nyt peikkojen köysiä ja sido tämä sen tilalle. Menehän. Tää on namia. Joo. Joo. Katso noita. Nyt ne eivät syökkään keittoa, vaan heittelevät kiviä. Voi mitä ääliöitä, kun eivät satuttaisi Saukkoa. Tästä keitosta ei kyllä jää tähteitä, se on varma. Unilääke ei vaikuta, voi harmi.
haluan nuolla padan. Aina sä. Nyt maistuunet. Mulle kans. Ja mulle. Sidoitko köyden aarteeseen? Kiitos. Taikaköysi tekee aarteen peikoille näkymättömäksi. Nyt kuninkaan tontut voivat hakea kullan milloin tahansa. Hei hei. Tulehan, vielä ei laiskotella. Tämä harhauttaa peikot. Viuhu, me teimme sen. Vai nukutte te työaikana sekin ihramahat? Näinkö te vartioitte mun kultaa? Olisi pitänyt arvata. Herätys! Terve, Mölli. Teidän piti vahtia aarretta. Vahdittimme. Ja tosi hyvin. Mä haluan nähdä sen. Tulkaa. Ihan tylsä tyyppi. Kuulkaas pojat. Etsitään aarteelle parempi piilo. Hei, kiskoma siitä! Vielä vähän! Manttipäät, tontut on käynyt täällä. On teidän syytä, että aarre on vöönitty. Nyt lähdetään etsimään ne varkaat. Alkaas tulla! Karhujäljet. Mitä se täällä tekee? En mä vaan tiedä. Se auttaa tietysti tonttuja. Äkkiä perään, että saadaan kulta takas. Joo. Mennään pian, pidetään kiinni. Äkkiä mennään, joo. Tehtävä on suoritettu, eikä se ollut edes vaikeaa. Ja me selvisimme ehjin nahoin. Peikot eivät ikinä arvaa, missä aarre on. Tuolla ne menee, napataan ne. Vauhtia, viuhu! Roistot, pysähtykää. Meillekö se sanoo? Kohta me olemme turvassa. Terve, peikkopojat! Tulkaa! Hyppää, viuhu! Kämpele pölkkypää, mennään! Mentiin! Ottakaa kiinni! Niin otetaan. Varmasti. Nyt mentiin! Livettiin siitä likoinenne! Anteeksi! Häipykää täältä tai minä heitän teidät lohikärmeelle! Loistavaa! Hän on kiltti kummitus. Viuhu! Mennään. Nyt me olemme turvassa. Niinhän sä luulet. Älä pelkää, viuhu. Nyt äkkiä perään. Otathan ne kiinni. Joo! Juokse nopeammin!
Tämähän on täydellinen piilopaikka. Täällä! Ei me haluttu häiritä. Oli hauska tavata. Vihdoin Taavi ja Viuhu saapuivat keijukaisten maahan. Siellä he olivat turvassa peikoilta. Jos oikein arvaan, olemme nyt keijujen valtakunnassa. Onpa kaunista. Tuolla asuu keijujen kuningas. Hän osaa auttaa meitä. Minä käyn tapaamassa kuningasta. Odota sinä tässä. Hohoi! Mitä asiaa? Haluan puhua kuninkaan kanssa. Hetkinen. Hups. Olemmeko me saaneet vieraan? Tervehdys, olen Taavi. Tiedän sen, kuinka minä voin auttaa sinua. Katsohan, hyvä kuningas, se on melkoisen pitkä tarina. Ihanko totta? Kerro se silti. Tarinatuokio. Vaaralliset peikot jahtaavat minua. Ne illiettävät ja haisevat olennot, tunnen ne kyllä. Minun pitäisi pystyä palaamaan turvallisesti kuninkaan luo. Minä takaan, että minun valtakunnassani sinä olet turvassa. Kyllä minä silti hiukan pelkään jatkaa matkaani, koska peikot voivat napata minut. Älä yhtään pelkää, jätä vain peikot meidän huoleksemme. Autamme mielellämme. Suuret kiitokset sinulle ja keijuille avusta. Näkemiin! Näkemiin. Nukkumaan. Peikkoja ei näy vielä. Missä ne ovat? Tiedätkös mitä? Tuo näyttää lupaavalta paikalta, sillä meidän täytyy taas puijata peikkoja. Hei, tuolla rantatörmällä me voimme odottaa peikkoja. Ja kun peitet jälkesi, peikot eivät aavista mitään. Kohta keijut läksyttävät peikkoja. Peikot täytyy houkutella tänne. Ja siihen me tarvitsemme houkuttelevan syötin. Jotain, mitä peikot eivät voi vastustaa. Minä piiloudun tuon kiven taa. Sinun pitää käydä maahan makaamaan ja teeskennellä kuollutta. Mene tuonne lähelle rantaa. Shh, älä liiku, että olet vakuuttava. Katos tonne! Taavi on tainnut hukata jotain ja se tarkoittaa, että meikäläiset saa herkkupalan. Käydään kiinni ja pian! Vaihtelua mennään syömään sen!
Ketut onkin mun herkkua. Täällä ne ovat, tulkaa tänne. Rumia ja pahanhajuisia. Minä kerron suunnitelman. Kuunnelkaa tarkkaan. Mennään. Pitäisikö kettu paistaa vai keittää? Valmiina. Hep. Mölhi! Meillähän ruoka juoksee karkuun! Älä pelleile siellä, mä tuotaan se kiinni! Se karkaa! Hei! Hei, pelastakaa Mölli! Tonttuihin ei voi luottaa! Mitä te täällä teette? Voit aina luottaa. Mölli on järvessä. Ja sinä haluaisit tehdä sille seuraa. Tulkaa, tytöt. Läpisen se mun hännästä! Ja pelastakaa Mölli! Laskekaa mut alas, mut ei veteen! Vesihiihto on ihanaa. Apua! Auttakaa! Apua! Apua! Auttakaa! Mä en oo vettä! Minkä ihmeen takia Mölli noin nauraa? Ehkä tämä on jo liikaa. Peikot voivat hukkua. Tulkaa, tytöt, työ on tehty. Nyt uidaan rantaan ja äkkiä. Tänne! Tänne! Riittää jo, keijuystäväni. Jere ja Mölli ovat saaneet opetuksen. Antaa niiden mennä. Onko pakko? Pelkäänpä pahoin, että on. Ehkä me nyt saamme olla niiltä rauhassa. Ollaanko me menossa vai tulossa? Kuulkaas, peikot, teidän on parasta häipyä ennen kuin me muutamme mielemme. Tän te saatte vielä maksaa. Mölli, älä vedä!
Kiitos keijut, hei hei! Hei hei! Taavi! Tehtävä suoritettu. Hyvä, entä kulta? Se on varmassa tallessa, majesteetti. Hienoa. Hei, Taavi on täällä! Terve, terve! Ihanaa, että tulit jo! Se oli seikkailu! Joka päättyi hyvin. Totta! Tulkaa kaikki juhlimaan meidän kanssamme! Onpa hauskat juhlat! Se oli jännittävä seikkailu. Niin, mutta jos kirjoitan siitä, kukaan ei usko minua. Tiedän, ja siksi toinkin sinulle tämän kellon, jonka voit näyttää jokaiselle epäilijälle. En voi ottaa sitä, olen saanut sinulta jo niin paljon. Rakas ystävä, minä haluan antaa sen juuri sinulle. Mutta kuulehan, nyt minun on aika hyvästellä sinut. Schlitzweitz. Kiitos Taavi. Se on todellinen aarre. Schlitzweitz. Iloisesti tervehtii näin ystävää ennäkkäin. Taavi, kohta saapuu taas kertomaan meille seikkailujaan. Taavi aina vaarat voittaa, vaikka peikot estää koittaa. Avun löytää vaikka mistä, aina eläinystävistä. Taavi, nyt kun nousee taivaalle kuu, levolle laskeutuu. Taavi, kohta saapuu taas uudestaan meille tarinoimaan. Taavi, tahdon seikkailemaan,